Mitä sieltä voisi katsoa tois? No niin. Onpas nätti. Katos, tässä on tämmöinen. Melkein samanlainen. Taitaa olla ihan samanlainen. No voi. Katsotaan nyt tämäkin. Kato, ne on niin samannäköisiä. No laitas tuohon viereen, katot. On. Ei paljon eroa. Tuossa on vähän erillä vyötikkäinen. Joo. Nätti. En viitti tuota nyt 4 ottaa, Joo. kun se on sitä samaa sarjaa koko ajan. Joo.